Suomalainen mieshiihto oli pitkään jäänyt kultaa kahmineiden mestarinaisten ja mäkimiesten varjoon. Kansakuntaa oli hemmoteltu suurvoittajilla. 1990-luku nosti viimein esiin mieshiihtäjän, josta tuli suuri voittaja. Mika Myllylän olympiavoitto ja 4 MM-kultaa jatkoivat Saarisen, Hakulisen ja Mäntyrannan perinnettä pitkän odotuksen jälkeen. 30 kilometriä täällä uran päämatka, ja nyt se palkinto on tässä. Hän on 5. suomalainen mies, joka voittaa henkilökohtaisen olympialaisen kultamitalin ja saa siitä vielä Suomen lipun käteensä. Näin 34 vuoden odotus päättyy. Mika Myllylä on hiihdon olympiavoittaja. Kukaan muu syvällä sisimmissään kuin Mika Myllylä tiennyt sitä, että näin tässä käy. Ainakaan minä en voi kuvitella miellyttävämpää urheilijaa kuin Mika Myllylä. Kysykää keneltä tahansa Ruotsissa, kysykää Norjassa, kysykää missä tahansa, missä hiihdetään. Siellä tunnetaan Mika Myllylä varmasti sympaattisimpina urheilijana kaikista. Ja nyt on hänen unelmiensa täyttymys lähellä. Vilkaisu vielä sinne. Aikaa on riittämiin. Sitä on minuutin verran. Ja Mika Myllylä on maalissa ylivoimaisena maailmanmestarina. Loistava hiihto. Kerta kaikkiaan aivan uskomaton hiihto. Onneksi olkoon kaikkien aikojen hiihto. Kerro nyt, että ei voi muuta kysyä kuin miltä nyt tuntuu. No kyllähän tämä pienen pojan unelmien täyttymys on, että 6 kerralla onnistunut. Tosi tyytyväinen on, että vielä 50, niin tämä on niinku yksi hienompia päiviä. FIS gold medal and world champion cross country 10 kilometers classic technique. Mika Myllylä, Finland! Mika Myllylä, Finland! Thank you.